sanoo, että hän aikoo ampua, jos me tullaan. I swear I shoot, joo. Okei. Tota, no ei mennä sit siihen. Peruutetaan. Uskotaan sitä, kun se sanoo. Okei. Joo. Tota, mee Henksi eteen. Ja tohtori, anna vähän Henksille tilaa. Vasta. Tohtori pikkasen. Henksi. Te ootte niin isoja setiä nyt. Henksi eteen sitten Rami Henksin taakse, tohtori Ramin taakse tota, turvaamaan. Joo, tässä on kaksi liikettä. Toi lihakauppa, mistä me saatiin hälytys, ja sitten tän asuintalo, ja sitten tuossa on toi, onks toi apteekki? Ahaa, niitä onkin. Siellä on joku mies heti korottamassa. Tota noin niin. Tehdäänpä sitten niin, että hoidetaan tämä tässä, ei mennä sinne kauemmat lovelle, vaan mennään tähän apteekkiin ensimmäiseksi. Niin tota noin, niin tulkaapa tätä kautta sieltä Henri ja Rami. Voit sitten peruttaa tänne taakse. Noin. Ja tota noin, niin tosiaan Henri menee ensimmäisenä, Rami seuraa ja tota, lähestytte sitä kohdetta siinä ja katsotaan mitä se tekee. Se näyttää tähtäävän aseella jotakut. Joo. Okei. Okay. Se joo, se tähtää panttivankia. Se sanoo, että hän aikoo ampua, jos me tullaan. I swear I shoot, joo. Okei. Okay. Tota, no ei mennä sit siihen. Peruutetaan. Uskotaan sitä, kun se sanoo. Okei. Okay. Siviili. Ei näy. Joo, no menkää sisään, ottakaa se. Pidän tätä ovea kanssa. Mä voin ottaa sen. Okei. Okay. No joo, mä pitäisin. Kinder Brausen Tee risteys vasemmalla portaan talossa oikealle lihajalostamon tila, paljon peitteistä tilaa. En näe, onko siellä ketään. Täällä joo. Mitä tapahtuu? Mä avaan oven kolmosella. 1, 2, 3. Ja sitten Henri vaan sisään ja Sami perässä. Menkäs ne oikeelle, mä pidän sitä vasenta. Jatkuuko se miten pitkään? Älä mutka. Täällä on ovi. Okay. Täällä on ovi. Tarkistakaa. Voidaan vaan tota kumppa selustaa. Pakastetila, en näe yhtään mitään, aika clearilta vaikuttaa, mutta pitää sitten katsoa. Joo. Täällä on tuntematonta lihaa. Pistän oven kiinni. Se on kuitenkin pakkanen. Joo. Tsekattu. Niin, sitten vaan. Joo, katsotaan tosta optimaalilla. Joo. Tosta ovesta. Takaovi, voiks joku katsoa sitä porta? Siit näkee ainakin nikkulasta. Eli tää on mun mielestä se... Tää on se piha, mikä oli... Tai takapiha, en näe kummallakaan puolella mitään peitteistä sitä oikealla että vasemmalla. Se on juuri sellainen kuin näette tuosta ikkunasta. Joo.
Niinpä joo tässä. Mistä se nyt käytävä? Se menee varmaan kellariin tästä. Aha! Objective complete. Selvä. Kyllä se näinkin menee tietenkin. Ei tarvinnut mennä ratkulloon. Ei tarvinnut mennä ratkulloon. Ei tarvinnut mennä ratkulloon. Tota... Kyllä nyt avaan nyt hiljattain. Oho! Se toimii! Nice. Ai niin joo, mä en muistanutkaan, että tässä oli tää ominaisuus. Siellä on. Tykkäpä tää. Mä heitän flashin sinne. Joo. Oi oi oi. Sitten sisään vain. Get down or I'll put you down. Okei, siellä on ovi auki tuo edessä. Tarkistan teidän selustan. Joo, tulvaks tänne pihaan. Ready. Tule! Jes, hyvä. Okei, sillä oli ase taskussa se. Pudotti se. Mä katsoin, että se oli siviili, mutta se ei ollut. Ei ollut. Tota, tuitsin Rami tähän, missä mä olin. Tästä tota, kaksi kaasua, yksi tosta huoneeseen tohon. Nää näet tossa edessäpäin ja sitten yksi sinne käytäpään vasemmalle. Okei, tää tätä onnistuukin. On meidän... Taisi mennä, kun se merit paikkaa. Ei mennyt sisään. Joo, etene vaan ensin sisälle, niin tota... Joo, en saa tästä. Hitboxit silleen hassusti. Juoksi epäilty oikealle portaisiin. Suojaan tätä portaikkoa perällä. Tulkoon saattaa ampua sieltä. Joo. Tulee. No. Toinen. Tiputti. Ora. Mä voin ottaa sen tota... Mitä tää on? Mä teen tauvea tässä ovin edessä, niin tuo... Petani kaksi tässä rautoihin. Kyllä. Otan. Mä otan tän. Roger, keep alakerrasta taitaa yskiä joku. Joo, mä mennään alakertaan ensimmäisenä, kun tää vettiin. Saako kaasuttaa lisää? Joo, pistä vaan. Ensi johdolla mennään vaan. Ja Rami seuraa nyt tuun kolmanta. Ovi jatkuu oikealle. Täälläkin on ovi auki. Jonka takana on käytävä ja sielläkin on ovi. Okei. Katsotaan Rami, mitä tuolla, kun toi ovi minkä ohi mentiin, niin mitä sen tiedotossa on. Käytävä, epäilty tähtää ovea aseella. Suunnilleen suoraan edestäpäin. Huone jatkuu vasemmalle sekä käytävä oikealle. Ainakin kaksi ovea käytävän päässä. Kaasu kautta nassee tällä kaverilla. Joo. Se on ollut joka yski. Joo. Tota, jos sä pääset tuohon Henry eteen, Rami, niin katsotpa sillä optimaalilla ne kulmat. Sulla on varovasti. Eteenpäin. Epäilty. Laatikon takana näkyy. Pistä ne yli vaan. Pistä liiku Henry. Pistä ne yli kaasua. Pistä kaasua. Joo. Kaasu takana. Taas lähtee huonosti pois. Mennä yksi yski. Etene vaan. Jos. Okei, portaat ylös. Portaiden alla ovi. Täällä yski jo. Yläpäässä. Se on varmaan oven takana. Joo, oven takana on joku. Katsotaan. Saanko ne vie kaasua tänne? Saan ylös kyllä. Pannuhuone yksi epäyty edessä. Luukku vasemmalle. Jatkuu. Joo. Mitä kävi? Alright.
ei enää se vaan. Joo, me vahingoksi edeltä. Rami tota ne perässä. Me säätin povan kolmannen. Eikö se olikin rukkas? Täällä on vetke. Haha. Kovi. Ovi auki kolmannessa kerroksessa. Tää toisessa. Jatketaanko vielä ylös? Joo, jatketaan. Right. Joo, okei. Okay. Semmosta näkymää. Joo. Täällä on toinen, kaksi ovea auki. Lipottua tästä kaasun sisään, just tarvitsen. Jesus Christ, täällä on eurastettu tuohon verijäljet ja luotin vuoden jälkeen. Tää vaan... No toi ei oo enää luomuteurastusta. Olohuone jatkuu oikealle parveke edessä. Okei, okay, yhdistyköhän nää huoneet. Jos toi menee vasemmalle ja se menee oikealle, niin... Joo, tää... Täällä on ainakin komero. Okei. Okay. Minkä tuota Henri ja Rami siitä Ramin vierestä olla, että mennään täältä Timpan kanssa? Tää ainakin loppuu tähän. Aatu tää, okei, tää on. Mikä se oli puhe siitä sniperista? Joo, te ootte nyt siinä huoneessa, jota meidän oma sniperi tähtää. Siinä missä esimys on. Keittiö. Choco Crispies. Tyhjä. Nää on Choco Crispiesia täällä. Siinä on boombox. Täällä on pidetty lanit. Tuossa on kuva tosta alakerran niin lihanleikkaamosta. Katos, kato. Turvakame. Kato, täällä on SWAT 3 pöydällä. Joo. Joo, tuolla on jossain ennenkin on nähnyt. Joko, niin siinä jossain lihakauppatehtävissä on kanssa. Joo. Joo. Olohuone, iso pöytä keskellä, parveke edessä, ovi oikealle. En näe, että onko vasemmassa reunassa ketään. Joo. Tässä tuolla toisella ovella on. Vessa. Tässä on... toinen on toi makuuhuone, mutta siinä on servit molemmilla puolella tätä ovea. Telkkari on päällä, eli tää on käytännössä T-muotoinen risteys. Sitten kun olet valmis ja mä oon valmis ja kaikki olemme, niin sitten Henri huutaa, että täällä on poliisi. Mä pistän oven paskaksi ja sitten Timppa pistää ninebangin sisään. Okay. Okay. Kaikki valmista? Ninebangi meni. No niin, siitä vaan Timppa seuraavalla. Mä tykkään niin hajottaa toisten ihmisten olomuuteen. Täällä meni riikki ikkunat hajalle. Ja TV. Nice. Siinä on ovi. Oikein. Katon oven alta. Näyttää. Tää on keittiö, nää on näytöstyviltä. Ammut vaan lukon ympäriltä niin. Joo, niin mä ammun sen paskas sitten sää. Pistet tota sitä kaasun kumpurat sinne. Mä vetän näistä Henrin tieltä pois sitten. Alright. Ja nyt noni. Ammattimies. Kaasussa. Tyhjä. Ah. Svatti tuli ja kaasutti kaikki paikat ja rikko kaikki paikat. Tää Sarumanin tauluseinä. Epäilyttävää, inkriminoimaa. Parasetamolia. Oi. Onks täällä Two Towers? Tai ainakin toi... Joo. Toi on itseasiassa ton niinku Sauronin torni. Joo. Niinpä onkin. Muutenkin nää mainokset täällä alueella on noin siinä. On. Niinku... Ulostusongelmia. No hätä.
Okei, okay. Katsotaan noin, Rami, että onko se tilanne muuttunut mitenkään. Yritän tätä vuorotekkoa täältä, niin katsotaan, onko se tilanne muuttunut siinä mitenkään. Ja... Ei. Joo, pistä vaan tähän näin. Joo. Niin, sitten. Noni, toimii. Päästä mua ohitteen. Tää on päästä tiellä vai? Nyt. Joo, joo, mä vaan. Jes, se on neutraali tai sillä sillä ei rotti ase. Tuvan tota, tuvan kippa säkin tänne. Sieltä tää käytävää hollilla. Mitäs siellä takana on? Ei mitään. Täällä. Joo. Tota, ensin menee eteen. Niinku tän ensimmäisen oven, tota noin niin. Ei tuu, onks ne oikealla kiuvi? Aa, kato. Tässä on ovi kans. Joo, timppaa siinä Henrin takana. Tota, mä menen tähän näin, niin kato sä Rami toi mulla selän takana oleva ovi, että mitä tyy. Eli siinä on yksi todennäköisesti siviili. Okei. Okay. Heti oikealla, ja sitten hyvin pieni tilanne meistä. Joo, hyvin. Joo. Totta, eli täällä on myöskin creepy nuke. Joo, se oli eka tässä, mikä näkyy. Joo. Tehdään sama, mutta edetään nyt. Mä en henki sitten samaan aikaan ja tota, imppaseroa henkiä, niin mennään tämän seuraavaan ovelle ylitte. Niin Rami ottaa sitten sen. Kattoo, mitä siellä on toisessa huoneessa. Tyhjä huone. Tuossa on vähän ehkä vasemmalla peitteestä, mutta helppo poiminta. Alright. Joo. No niin. Aa. Täällä on no. Panttivanki. Asterin päälle. Officer Walsh. No niin. Mä luulin, että se oli joku jätesäkki, mutta se olikin poliisi. Niin joo. Olisitko lukitutaavessa ei ole mitään sitten, mitään. Mitä tarvitsee. Toisaalta Gustafsberg on kertonut, että se on oikeasti astunut vahingossa karhuryhmäoperaatiossa kuolleen uhrin yli, eikä ole huomannut sitä. Joo, niin tapahtui joo. Mä kuulutkaan kanssa. Tai se seisoi sen päällä siis kuulemma. Huone tyhjä ja sitten sen johtaja sanoi, että ei, huone ei ole tyhjä. Sä seisot ruumiin päällä. Siis jotenkin näin se meni. Joo. Kaasun sitten sisään. Joo. Eikä mä pistän paskas, niin mä juoksen pois tästä. Tää on hyvä operaatio, mä en oo kertakaan osunut päähän sua tällä heittimellä. Nyt oli muuten lähellä. Mä just lähdin liikkumaan. Joo, niin tää on tää portaikko. Onks tää se liha pelostamo vai onks tää eri paikka? On siellä joku. Siellä joku. Taulisti johda. Mä kato. Jes, hyvä. Tää on siivi. Jonkinlainen sauna pesuhuone tila ovi vasemmalle. Se on pesuhuone. Tai siis pesuhuone. Joo. Joo. No mennään vaivikkaan henksi eilen, kun mä avaan tän oven. Elikkä tässä on vessa, kolme koppia vasemmalla, keskimmäisessä on aseellinen epäilty ja vasemmalla ensimmäisessä kopissa on niinku ehkä siviili. Okei. Okay. Tää on panttivankitilanne, mä luulisin, että se saattaa pystyä ampumaan tuon ensimmäisessä kopissa olevan tyypin. Se kattelee ympärilleen. Onko se miten lähellä, jos sä räjäyttää sen? Siinä on siviili lähellä. Okei, eli se ei kannata jättää. Ei. Et siinä on just se, että sillä ei ollut kaasunaamari, että voit hoitaa työntää oven auki, kaasuttaa paikka ja sitten poimia. Joo. Tuo on auki toi ovi. Okei. Jos eikä laittaisi kaasun. Jos mä rautan tätä, niin
pysty sitä heittämään mistään kaanossa. Jos sä avaat sen kokonaan, niin se olisi ehkä helpompi. Okei. Okay. Voin kokeilla tietysti raustakin, mutta... Jos saat tosta niin, niin jos... vaikka mun tota selän takaa sillä lailla. Joo, ollaan, se on aika noin pitkän muotoinen. Jos suunnilleen puoleen väliin jossain saisi auki, niin sitten siinä olisi oikein hyvä. Puoleen väliin. Älkää huutako! Noi kuulee noi huudot muuten. Onnistuuko se, jos mä raotan sitä pikkasen? Mieluummin pistät kunnolla. Okei. Okay. No okei, okay, aukee, niin tota, sitten kaasu menee sisään ja... Tai itse asiassa, mistä on flashikin? Niin tota, pistää molemmat. Okei. Okay. Hävitän flashin nyt. Mä avaan ja sitten menee kaasu. Onko valmis? Joo. No niin. Oikein tää oli epäilty tää ensimmäinen tyyppi. Joku siviili. No niin. Joo, se oli tehokasta toimintaa. Hän meni näti. Joo. Alright. Niille sinne voi pelenemällä olla porukkaa. Mä mietin, jos sinne pistää kaasua. Niin. No jos mä otan ton verkin pois, pistää oven paskaksi, avaa oven, sitten ammut kaasun sen äijän ylitteen, ensin ottaa sen teisellä sen... Jos sä ammut sitä oveen, niin se saattaa ottaa vahinkoa sen tyyppi. No, sitten me kiirikoidaan. Joo, eli oliks tossa oven takana heti joku? Joo, heti. Sillä et se törmää okay. Se ovi siihen kaveriin. Okei. Okay. Ja sen takana oli toinen tyyppi, joka sitten... Ei, sen takana oli pyykkikoneita, että et en näe sinne pesulan taakse. Okei. Tietysti niin kuin tohtori kuolemalla taas varmaan päästä täysin. Alright. Ready? Ready. Yes. Aha, uudestaan. Okei, se oli... Noni. Ei oo siviili. Älä syvemmälle. No se ei... Se... Mä laitan sen rautta. Joo. Ihan flippeliä. Ei oo muuta. Okei, hyvä. Tää oli pesulla. Tää on pesulla, joo. Rahalle. Hyvä nää sit se... Panttivankin tilanne, niin. Lopasti. Joo, ei oo poliisi tällä kertaa. Okei, eli tässä on jonkinlainen... Joo, tää muuten saattaa viedä siihen apteekkiin. Eli siinä on tiski vasemmalla. Ja lääkekaappi oikealla jatkuu eteenpäin enää servin taakse. Saattaa olla ehkä T-risteys. Joo. Toi saattaisi olla ihan hyvin. Tää on vessa. Täysin tyhjä. Okei. Okay. Voiks sulla olla 9-bankia? Mullakin. Jos mä... Tohtori vain. Jos mä räjäytän ton oven paasta, sitten ne pitää ne 9-bankia ja kaasu samaan aikaan. Niinku, se on niinku munatiskiin niinku ihan reippaasti nyt, että... Joo. Mä voin laittaa dynebangin, kuka laittaa kaasu. Mulla on kaasua. Okei. Okay. Mulla on vielä mitäkö 4 ammuttavaa kaasua jäljellä, vaikka mä oon kylvänyt niitä, ties minne. Okei. Okay. No, tää ottaa kaasun ryhmän normi toimintatapa. No, yritän dynebangin. Joo, sitten kun ovi räjähtää, niin... 9-bangi sisään ja kaasu sisään. Sitten Henksin joholla mennään sisään niinku huudetaan ihan vitusti. Mä yritän saada sen kaasun tuonne perälle. Ai. Joo, jos opit niitä kyykkyjä ammut pikkasin ylös, niin sitten varmaan menee
kiusumatta kattua oven karmiin. Jes, ovi räjähtää älytteen. Nine bangi lähti kanssa. Nyt sisään! Nyt vittu kädet näkyy kyllä kaikki saatana! Haistakaa vittu! Tämä on toimisto. Se hirveä meidän. Et sä ole ollut mitään. Toimistotila. Okei. Tässä on, täs on apteekkitila ja siinä on panttivanki suoraan edessä. Sermi on ylhäältä alas vasemmalla, eli niin kuin mä luulisin, että kaasun ulottuvilla tästä pääsee sinne tiskintaan. Mut ei saa räjäyttää ove. Kantaako mua, jos mä ammun tän oven auki, mutta loukkaantuuko se panttivanki? Ei. Siihen, mutta mitään tarvetta, että sehän auki tää oli, mä voisin vaan avata sen kaapun. Niin, mutta kun se on svatin tyyli, tää ammutaan kaikki. Niin. Sitten saavut sen kopiokoneenkin seuraavaksi. Jep. Kaikki vaatettuu. Poslin, poslinimalkat käteen ja hajaan. Kaikki minkälaista. Tota noin, niin... Ja kyllä nyt... mä ammun sen panttivanki avaa oven. Henri hittää pläsin ja Rami ampuu kaasu ja sitten Timppa pitää sitä äijää piikille, jos se tulee niin sen matalaksi. Mä en näe epäiltyä. Okei, okay. No pistet sitten meidät matalaksi, jos sit näe epäiltyä. Onko ready? Jos on varmaan siellä niitten kahden hyllykön välissä se kaveri. Lähtee NYT. Flashy lähtee NYT. Nyt. Kaasu lähti. Aha. Sori. Ei Flashy. Mitä vaan. Yes. Mene sisään. Mene vaan Timppa sisään. Missä se on se epäilty? En näe epäilty. Joo, ei näytä olevan täällä. Okei. Okay. Bring order to chaos. Ahaa. Kyllä, se teki pudinit vaan lähti jokin. Se on lähtenyt. Salaa käytävää. Niin et me ilmeisesti hoideltiin. Ei, täällä on vielä yksi se, rikollinen. Sen piti olla täällä, mutta se on lähtenyt menee. Joo. Mitä sä ootko, se on lähtenyt menee? Olisiko se tyyli, joko tästä tai sitten etuovesta? Se on vaan siis sulkenut oven perässään sitten. Niin. Niinkin niin joo. Mä mietin, että olisiko se voinut olla niin se. Niin voinut olla, se on mennyt etuovesta, se oli vetkitetty toi. Joo. Se on pihalla sitten jossain piilossa. Pitää olla varovainen. Onko se tää tässä maassa tällä? What's your point there? Ei täällä! Löyty! Oh shit! Oho, vitsi mä pelastuin. Nice! Se oli karku teillä. Se oli liukas äijä. Joo, se on ihan samannäköinen. Uhuh. Vieläkö? Vieläkö on Bring Order to Chaos? Täällä on yksi ovi muuten. Jumala. On muuten yksi ovi vetkite. Oota, missä oikein oot? Portaikon alapäässä. Eli pääportaikko ja ihan täällä alhaalla. Okei, mä otin vetkien pois. Niinku, missä oli niitä asuntoja, niin se portaikko. Näet mun flashlightin täältä. Tässä on suoraan oven edessä yksi punapaitainen epäilty. Mulla on kans. Eikö ne ollu näitä valkoisia? Joo. No mä voin laittaa. Jos sä tiputat sen oveen eteen, niin se on riittävästi. Okei, tiputan tähän. Joo, pistä vaan, niin mä tiedän tämän patkusten oveen. Menkää vaan sitään. Noniin, sehän se oli siitä. Ja unohti toi ovi tuolla rappustella. Joo, kyllä. Kaikilta. Tiedättekö mikä on tosi hienoa? Että me saatais etukäteen pohjakuvat ja tämmöset, että voitais suunnitella. Tämähän oli itseasiassa stokkimappi.
Joo, sori, mä ammuin sitä yhtä tyyppiä päähän, kun se tuli aseen kanssa, niin se oli unauthorized.